Huhhuh, ilta jatkuu taas. Sain pukeuduttua saunan päälle. Ja mitä täällä mukissa on? Vettä. En tiedä, täällä on saattaa sitä kokeilla. Lätä ja viina. Ja seuraavaksi. Toisaalta on niin vitu valo. Tää pientä jomotusta on ollut perille pari päivää. Joku on mua saata kunnon känni, niin se ottaa. On se ottanut ennenkin, niin saa nää ottaako nyt. Kokeilu. Otetaan pientä normiperjantaa terpettä ja tälläs. Ai vittu, kovilataa. Naamaan turvoksi suu, se on normaalia, saatana. Normaalia, posketun tästä rekää ja näin. Ei mitään, ei kuljeta mä tästä. Mä pian unimyssyt tässä ja kohtaa sinne otan nukkumaan puolelta. Posket on kyllä, niin kuin näette, ihan turva. Niin kuin aina. Taku, ei vittu nyt muuten. Mä oon tässä. Hyi vittu kopaa. Viinaa. Ei saatana. Kohta varmaan kakromille. Päin. Hyöt lähti saunomaan, niin kuin pitääkin. Mulle ei riitti noin yhdet hiet. Saatana. Ei mitään. Kello tulee varttialla 9 vasta illalla. Ei mitään. Noin, tää homma etenee. Hyviä tää päivä meni loppuille, saatana. Ei mitään. Mitäs teillä vasta, kun lähten baariin kohta, ihmiset? Ennen vanhaa vasta tähän aikaan otettiin pohjiin ja puolentoista lähdettiin ravintoloihin. Yöltoista josta orimat tähti linjavaunuun ja meni aamuun asti. Normaa. Vittu, kun on posket taas. Irnota perkele. En tiedä, mikä lunsa tässä on tulossa. Tää tulee, että on. Toisaalta on hyvä olla, mutta on ihan perse. Ilelle vaan siellä, ota sinäkin kuppia. On vapaa päivä kuulema huomenna. En kerinnyt vastaa toiseen soittoon. Eikä lähnyt kerkiä varmaan en tänäänkään. Ei mitään. Mitäs tässä muuta teille sanois, satana? Rankkaa. Kaasaa ku vittu. Yötä. YouTubessa soi musiikki taustalla. Ei sen kummempaa. Vittu tää sätkät on perseä, enää edes palo. Nyt on lopettaa. Onneksi yli huomenna on sunnuntai loppuun taas ryökin polttokin viikoksi. Kyllä. Mä itse ei polta kuin kännätäs lähinnä. Pystyy olemaan ihan selinpäin ilman. Tää vetää saalin tekniikoita tässä kohta. Tänne näin. Ai ai. Lunssa on pääkohaminan kaupungin. Tää auttaa näihin kuviin. Jatketaan.